että meidät kaksi Janne Hevonojaa, kuusi Jussi Sorri, seitsemän Jussi Nyström, kahdeksan Henri Ojaa, 12 Joonas Saarijärvi, 14 Joonas Nurijärvi. On kansalaisen vaiheessa, että tulee kansalaisen laukaus, ei tule, kun kansalaisen vetää jalat alta. Tuomarettimiestä ei mitään. Salmi ajaa laukaisen paikkaan itsensä, syöttää laitaan ja sieltä tulee maali. Sieltä tulee maali, sitten kielten avausmaali tulee sieltä Henriksson. Täällä yleensä kovasti protestoi aikaisempaa tilannetta. KFTstä kuitenkin maalin tekee, kuparin on rikottu. 1-0 tilanne KFTlle. Ja pelikellossa aikaa 3 minuuttia 23 sekuntia toista puolettu jaksoa. Reinikka, sitten Lumivaara, Reinikka. Ja Lindgren ei menetäkään, Reinikka lakomaalin. 2-0. Oliko tuo nyt sitten jo ottelun ratkaisu? Kylvelle toivovat, että ei tietenkään olisi, mutta 10.33 jaksoa pelottu kuin Jarkko Reinikka vie GFT 2-0 johtoon. Salami Miettinen hyvin pysyy GFT:llään. Sieltä tulee sitten vielä avopaikkakin vielä Salamelle, joka Laine torjuu. Uusi laukaus ja se on maali. Henriksson ampuu sieltä kaukaa ja se on maali. Se on 3-0 ja tämä peli on tässä. Kyllä minä sanon, se peli on nyt tässä. 34-38. Pallo siinä Salamella. Nyt tulee vapaa paikka Reinikalle ja sitten lopulta Lumivaara tekee maalin. Reinikka syöttää Lumivaaralle ja Lumivaara vetää 4-0. Ja jos ei nyt sitten ole ottelun ratkaisut lopullisesti, niin on ihme. 4-0, KFT johto. Loppu on kyllä varmaan kyllä kosmetiikkaa, että Pajulalle. Pajula. Sitten Pajula uudestaan. Pajula on kolmaali! Tuleehan se sieltä puolesta kentästä tolpan kautta. Vesa Pajula antaa pientä lohtua tänne kotiyleisölle. 1-4 kavennus, maalintekijä. Vesa Pajula maalin syöttää ja maali vaatii Juolainen. 4-1.